koska tämä näyttää taas siltä, että tästä on... Aika makeasti näyttää mulle, että user recording state changed, VR started recording. Joo, nyt lähti vielä videokuva päälle. No niin, sä vittu rupeat korjaa sitä sitten. Millä mä korjaan vittu, kun mulla ei ole mitään? Mulla on yksi höyhen, voiko mä korjaa sillä? Mistä sä sen nautteepin? En mä tiedä, mä kävin piekseen noita kanoja hengiä, mitä vaalteli tuolla. Okei, okay. Eli tota, no, niinku tässä on tota, sen tää osaat käyttää porttia. Joo. Täältä löytyy nyt jotain kaloja alkuun. Okei. Okay. Voiko sä ottaa? Joo, saa ottaa ihan mitä vaan. No, siellä mä otan ihan perus. Siellä on itse asiassa tota, mun kulunut haarneska, minkä saat kyllä ottaa käyttöön. No mä otan näitä kaikkea tosta noin. On se parempi kuin tää mun puku. Joo, kieltämättä se ton kesto on aika huono. Mä otan ton Aerosworldin. Voinko mä ottaa ton jouskari? Joo, ota se. Siellä on mun mielestä enchantetty niin, myöskin jouska. Mut mä voin tehdä sulle ton tota... Täällä on vittu... Mikä on Shears? Shears. Mikä? Shears. S-H-E. Ah, siis siis keritsimme. Okei. Okay. Vittu, sit on mennä hiukan aikaa, kun mä oon pelannut tätä viimeksi. Tota, mikäs se oli? E oli toi. Joo. Se on inventori ja oikea nappi tosiaan. Mut täällä on, minkä seinän sä just räjäytit siellä keeperillä, niin tota... Täällä on meidän varasto. Aha. Ja tota... No niin siitä... Voi helvetti, täältä lähti kyljet sama. Lähtikö? Joo, tossa luki, että... Et malmia ja sun muuta rautaa tässä yhdessä. No. Millä snapilla se järjestää? Eiku joo tosta. Nythän mä hokasin. Mä rupean korjaa tota vitun seinää tossa. Onko vittu se meni rikkomaan? En tiedä. Saat. Tortsia pitää olla tuolla. Joo ja... Se on ihan... Toisaalta oli kyllä ihan kiva ylläri itsellekin silloin aluksi täällä, kun mä rupesin sitä... Jossain kohdasta vaan kaivaan. Onneks mun luvin meisto seinänä? Kaivaa tuota täällä mestoini. Niin... Vittu, Samulihan oli jyrsinyt tän niin läpeensä läpi, että tota ensimmäisenä putosin 100 kilometriä ja sit ihmettelin, että missäköhän mä oon. Mut... Mä katsoin sen videon joo, sen missä putosit sinne kanjoniin. Se oli aika... se oli mitä aika miehekäs. Mitä siinä tapahtui? No siis Samuli sanoi, että jossain on Enderman ja mä rupesin itse zoomaan, että missä päin se Enderman on. Ja... Sit mä vaan liippesin. Ja vähän vitutti. Mulla oli leveli taas joku 30. Mulla oli yhteenlaskettu nopeasti, niin käytetty 100 leveliä about niinku noin pelkästään enchantmentteihin ja kaikki samalla. Et timanttimiekka ja... Ai saata. Jai. Vähän kirpas. Mitä? Juoksiks tää mistä? Älä nyt sitä timanttihakkuu sentään ota sieltä. Ups. Vie se takas. Mä oon käyttänyt siihen aika monta leveliä siihen enkamenttiä. Se on ihan no, vaan sitä varten, että... Mä ajattelin, että mä otan parhaat kaumat täällä mitä irtoa. Se on sitä varten siellä säilössä, että silloin kun sitä oikeesti tarvitaan. Okei. Okay. Tää on Samuli Kabai... Bajamaja. Siinä oli sulkeet, joo. Mä menen luuttaa se kamat täältä. Ei, sillä on vittu sugar canesia. Voi Samuli, ei sillä ole mitään pöllittävää edes tää. Mä jätän oven auki, mä oon sen verran ilkeä. Et mene mun arkus käymään ainakaan, saatana. Vittu, mä pian kaikki. No.